nimi on Nina ja mä lähden nyt testaamaan mulle täysin uutta lajia, vannetanssia. Saa nähdä mitä tästä tulee. No niin, tämähän näyttää ihan niin kuin, että täällä tapahtuisi jotakin. Ihan hyvä. Vanteita. Se on täällä. Sitten vaihdat taas käden johtuun täällä alhaalla. Tosi iso asia katsoa, että niin kuin polkapäivä. Niin. Wow! Hyvä! Hienosti! Wow, sehän meni tosi hyvin. Hieno! No niin, autossa jälleen tunti käyty. Olipa aika mielenkiintoinen kokemus tämä vannetanssitunti. Se ei ole lainkaan niin helppoa, miltä se näyttää. Ja esimerkiksi sillä vanteen painolla ja koolla, niin sillä oli yllättävän paljon merkitystä siihen, että miten sitä pystyy pyörittämään. Mutta hauskahan oli. Kyllä täytyy sanoa, että vaikka vanteet lenteli ja niiden perässä juostiin ja nauraa kikatettiin, niin hiki tuli, kaloreita näytti kuluvan, syke nousi ja ihan kerta kaikkiaan hauska kokemus. Suosittelen lämpimästi.